Kone, joka tuottaa niin sanottuja järjettömiä filosofisia lauseita. Hän on itse kiinnostunut kovasti filosofiasta ja hän on ottanut tarkoituksella tähän 30 käsitettä, joita hän pyörittelee. Hän pitää kovasti siitä ideasta, että kun niitä käsitteitä pannaan toistensa perään niin kuin sikin sokin, niin siitä muodostuu silti jotakin järkevää. Vaikka ajatus oli, että se on järjetöntä, koska ne on niin kuin väärässä järjestyksessä ne käsitteet. Mutta hän on tyytyväinen siitä, kun niitä sijoitetaan näitä käsitteitä missä tahansa järjestetään, silti siitä tulee jonkinlaista niin kuin järkeä. Et se on niin kuin tämmöinen niin filosofinen teos, josta jokainen voi valita itselleen yhden järjettömän lauseen, joka sitten lopulta onkin, siinä on kuitenkin jotain sisältöä.